Hei! Olen aiemmin puhunut pelon olemuksesta ja tällä kertaa menen syvemmälle pelon ytimeen. Mikä saa ihmisen pelkäämään? Pelkäävä ihminen on kuin metsään eksynyt lapsi, joka etsii takaisin kotiin ja pelkää, ettei koskaan enää löydä sinne takaisin. Pelkäävä ihminen on kadottanut kosketuksen itseensä, todelliseen itseen. Hän on eksynyt kotoaan. Kysymys kuuluukin, miksi olen eksynyt? Miksi olen menettänyt kosketuksen todelliseen itseeni? Ja kuinka voisin löytää takaisin kotiin, takaisin tietoisuuteen, todelliseksi itseksi? Tässä voin käyttää vertauskuvana unen näkemistä. Anna näkee unta, jossa hän näkee kuvia siitä, kuinka hän tuulikkina kulkee metsässä, näkee metsän puita, kasvillisuutta, joen, kohtaa toisia ihmisiä. Ja samalla hetkellä, kun tuulikki sulkee silmänsä, nämä kuvat katoavat. Ja kun tuulikki avaa takaisin silmänsä, ilmestyy kaikki takaisin näkyville. Ja kysymys kuuluukin, kenen silmin tuulikki katselee sitä, mikä näkyy ympärillä, tekee havaintoja? Ja vastaus, joka ehkä on vähän yllättävä, on, että Anna on unen näkijä ja katselee maailmaa tuulikin silmien kautta. Anna on vertauskuva tietoisuudelle. Tietoisuudelle, joka on samanaikaisesti kaikkia ei mitään. Ei mitään niin kauan kuin tietoisuuden erilaiset aihiot, potentiaalit ovat ilman ajattelijaa, jotakin, joka kohdistaa niihin tietoisuutensa. Silloin niitä ei ikään kuin ole lainkaan olemassa. Mutta samalla hetkellä, kun tietoisuus kohdistaa itsensä johonkin potentiaaliin, se ikään kuin kiinnittyy siihen ja unohtaa hetkeksi itsensä. Ja kun se unohtaa hetkeksi itsensä, se kuvittelee olevansa kohde eli objekti. Tuulikin tapauksessa tietoisuus uskoo olevansa tuulikki. Ja kun tietoisuus näin hetkellisesti samaistuu tuulikiksi, syntyy kokemus, jossa tuulikki kokeekin olevansa erillinen yksilö, erillinen kaikesta muusta. Kun tietoisuus tällä tavoin kohdistaa itsensä tietoisuuden miljardeihin eri potentiaaleihin, syntyy miljardia erilaisia muotoja, joista jokainen kokee olevansa erillinen.
tietoisuus on ikään kuin nukahtanut ja unohtanut itsensä näihin muotoihin, kiinnittyessään niihin. Ja silloin nämä muodot alkavat pelätä. Erillinen pelkää aina olemassaolonsa puolesta. Erillinen on samaistunut muotoon, tuulikki kehoonsa, yksityiseen mieleen. Ja silloin alituisena seuralaisena on pelko. Olen käyttänyt työvälineenä enneagrammia, jossa pelot jaoitellaan 9 erilaiseen peruspelkoon ja niiden vastavoimaan, joka suojelee kokemasta tätä pelkoa, haluihin, joista lähtee puolestaan liikkeelle toimintamalli, jonka sisällä tämä pelko pysyy piilossa. Kaikille näille peloilla on kuitenkin yksi yhteinen pelko, ja se on ihmisen pelko kuolla, lakata olemasta, tyhjyyden pelko, pelko siitä, että ei ole mitään. Ja se on väistämätön seuraus silloin, kun olen eksynyt ja kadottanut kotiini todellisen olemukseni. Nämä toimintamallit, jotka suojaavat meitä kohtaamasta pelkoa, ovat hyvinkin hyödyllisiä jossakin vaiheessa elämää, koska ne auttavat selviämään maailmasta. Pelkäävä ei uskalla toimia ja maailmassa on hyvä, että osaa ja uskaltaa toimia. Jossakin vaiheessa tulee kuitenkin aika, havahtuminen, jolloin syntyy toive löytää jotakin todellisempaa tämän muodon maailman alta. Päästä ikään kuin eroon totutusta toimintamallista. Löytää rauha, onnellisuus jostakin muusta kuin maailmasta. Tätä voisi verrata jalkaan, joka on loukkaantunut, ehkä katkennut, ja sen suojaksi laitetaan kipsi, jotta jalalla olisi aikaa parantua. Kun jalka on eheytynyt, kipsi poistetaan. Jos kipsi jätettäisiin paikalleen, niin jalka ei voisi kehittyä. Se ei koskaan voisi toimia enää sinä jalkana, johon sillä on kaikki mahdollisuudet, koska tämä kipsi toimii esteenä jalan ilmentämiselle, sille, että jalka pystyisi ilmentämään itseään. Otan nyt esimerkkinä 3 erilaista pelkoa ja toimintamallia. Jossakin vaiheessa tulen varmasti tai luultavasti palaamaan niihin tarkemmin. Kun olen eksynyt kotoani, samaistunut muodoksi, kehoksi, saatan kokea itseni arvottomaksi. Pelko olla arvoton johtaa haluun löytää arvoa, toisten ihmisten arvostusta. Ja tämä halu johtaa sellaiseen toimintamalliin, että lähden suorittamaan ja saavuttamaan asioita kuvitellen, että jossakin vaiheessa olen saavuttanut ja suorittanut niin paljon, että minua arvostetaan. Erityisesti sellaiset ihmiset, joita itse arvostan ja joiden arvostusta haen. Kun olen kadottanut itseni ja samaistunut muotoon, en oikeastaan pysty rakastamaan itseäni ja siksi lähden etsimään rakkautta maailmasta,
toisista ihmisistä. Ja tämä halu saattaa johtaa tarpeeseen, jossa lähden täyttämään toisten ihmisten tarpeita, kuvitellen, että jossain vaiheessa olen tehnyt niin paljon työtä toisten ihmisten eteen ja ennen kaikkea sellaisten, joiden rakkautta kaipaan, että he rakastavat minua. Tai jos pelkoni on se, että pelkään kadottavani yhteyden toisiin ihmisiin, erityisesti läheisiini, syntyy minussa halu olla miellyttävä, tukahduttaa todelliset ajatukseni ja jopa tunteeni, luoda sellaisia tilanteita, jossa kaikki on harmonista ja sopusointua. Ja tällä tavalla kuvittelen, että pysyn yhteydessä toisiin ihmisiin, vältän vihaa, erilaisia vahvoja tunteita, jotka saattaisivat rikkoa tämän rauhanomaisen tilan, ja kuvittelen, että tällä tavalla olen yhteydessä toisiin. Nämä mallit ovat kuitenkin vankiloita, joita noudattaessa se, mitä eniten haluamme, ei koskaan tapahdu. Jossain vaiheessa havahdun, väsyn täyttämään ja näyttelemään tällaista mallia. Ja tämä havahtumisen hetki on hetki, josta alkaa paluumatka eksyneen metsästä takaisin kotiin. Kun huomaan, että mikään ei riitä koskaan täyttämään toisten tarpeita, en saa sitä rakkautta, jota olen niin kovasti kaivannut. Voin pysähtyä ja ollakin menemättä vanhaan malliin, täyttää toisten tarpeita ja sen sijaan huomioida omat tarpeeni. Tämä saattaa herättää valtavaa hämmästystä näissä ihmisissä, joita olen palvellut, ja minussa itsessäni häpeää, syyllisyyttä, erilaisia tunteita, kun en olekaan enää se, joka täyttää toisten tarpeita. Tai kun olen suorittamalla hakenut toisten arvostusta ja huomannut, että en koskaan ole tarpeeksi hyvä saavuttaakseni sitä, pysähdynkin, lakkaan saavuttamasta, suorittamasta. Ja silloin saatan kohdata valtavaa rakkaudettomuutta itseäni kohtaan, suorastaan masentua, kun en toimikaan, vaan pysähdyn ja kuuntelen itseäni. Tai kun olen tilanteessa, jossa huomaan toisen ihmisen ärsyttävän minua suunnattomasti, niin sen sijaan, että vaikenisin ja koittaisin taas luoda harmoniaa, niin ilmaisenkin ajatukseni. Tämä saattaa myös herättää valtavaa pelkoa. Ja sen alta saattaa tulla vihaa, joka yhtäkkiä pääseekin ilmoille, kun se on niin kauan ollut tukahdutettuna. Ja nämä kaikki ovat reaktioita, jotka syntyvät, kun lakkaamme toimimasta mallin mukaan, koska silloin se, mitä eniten olemme pelänneet, tuleekin esille. Viha, joka tulee esille, onkin vihaa siitä, että olen tukahduttanut itseni. En ole antanut itselleni lupaa ilmaista itseäni. En ole antanut itselleni edes lupaa olla erillinen yksilö.
häpeää ja avuttomuutta, joka tulee esille, kun en lähdekään täyttämään toisten tarpeita. Rakkaudettomuus itseä kohti. Arvottomuus, kun en suorittamalla lähdekään pakenemaan tätä arvottomuuden tunnetta. Ja tällä tavoin askel askeleelta palaankin takaisin kotiini. Tiedostan, tai oikeastaan tunnistan itseni tietoisuutena, joka on halunnut ilmaista itseään erilaisin tavoin. Tietoisuus ei hetkeäkään ole kadottanut oikeasti itseään. Se tietää joka hetki olevansa tietoisuus, vaikka se ikään kuin onkin unohtanut itsensä kiinnittyessään johonkin muotoon. Ja kun tämä kiinnittyminen alkaa irrottaa otteensa sen kautta, että en enää noudatakaan halua toimia tietyn mallin mukaisesti, joka useimmiten on täysin alitajuinen, tiedostamaton. Ja kun sitä kautta pääsen kohtaamaan nämä pelot, niin silloin tietoisuudelle aukeaa tilaa ilmaista itseään tämän muodon kautta. Tämä muoto, tuulikki, mikä tahansa kohde, saattaa ensi alkuun suorastaan joutua kauhun valtaan, kun se ei enää noudatakaan tätä vanhaa mallia, koska kaikki tukahdutetut tunteet, tukahdetut asiat saavat silloin tilaa nousta tietoisuuteen. Itse asiassa ne ovat tuskaa, syyllisyyttä, häpeää siitä, että olemme unohtaneet itse itsemme. Ja kun nyt uskallankin kohdata nämä tunteet, en halua paeta niitä, katson niitä tietoisuutena sateenkaariperspektiivistä, niin ne irrottavat otteensa minusta. Ja kun uskallan toimia näin, niin silloin se, mitä olen etsinyt toimintatavastani, tuleekin luokseni kohti minua. Tunnen itseni arvokkaaksi, kun uskallan kohdata tämän. Minun ei tarvitse etsiä enää arvoa suorittamisesta, saavuttamisesta. Tiedostan itseni rakkaudeksi. Minun ei tarvitsekaan enää etsiä rakkautta tyydyttämällä tarpeita. Ja kohtaan itseni, löydän takaisin kosketuksen itseeni, jolloin olen aina kosketuksessa myös toisiin ihmisiin, koska meidän kaikkien itse on yksi ja sama. Ja tietoisuus riemuitsee. Tietoisuus on rakkaus, joka silloin saa tilaisuuden palvella, koska se on sen luonne, se on sen ominaisuus. Se ilmaisee itsensä, koska se näkee rakkauden ja itsensä kaikissa. Ja sen ei tarvitse todistaa itselleen arvoa, aivan niin kuin aurinko tietää olevansa aurinko, ilman että se lähtee todistamaan omaa lämpöään ja säteilyään, niin rakkaus, tietoisuus näkee arvon kaikissa muodoissa. Ja tällä tavalla askel askeleelta tulemme takaisin kotiin. Ja jonain päivänä ymmärrämme, tunnistamme itsemme tietoisuutena, joka ei koskaan oikeasti
ole jättänyt itseään, lähtenyt kotoaan minnekään.